Ailio levittää toiselle puolelle, jälleen Koljonen pallossa. Yksi piste enemmän tehtynä kuin lokakuun pelaajaksi F-liigassa valitulla Miska Mäkisellä, joka sitten tässä ykkösketjun alla. Hirsi Korpi hakee takaviistoon ja sieltä Anssi Välitalo, joka palaa kokoonpanon tähän otteluun, iskee heti avausvaihtoon 1-0. Pitkä hyökkäys LASPilta ja nopea kääntö kotijoukkueelta ja saman tien tulee tulosta. No niin, näin tullaan niin sanotusti täkin puolelta sitten kokoonpanon. Ei ehkä ei kuitenkaan niin kuin pieni ja sympaattinen enää organisaatiotasolla. No nyt tuli kyllä uutta tietoa, mutta Jani Lipsanen kertoo totuuden jälleen kerran. Näin tulee keskeltä Välitalo. Uudestaan laukaus lähtee. Komea laukaus Petri Niemelältä. Olsin kolmos vitia iskee häkin. Joo, tämä Ailion kenttä on ollut LASPilla ehkä sellainen profiililtaan, että heidän pitäisi pystyä myös nollaamaan vastustajan syömähammasta. Ja mietin tuossa alussa, kun tuli tätä kolmosta vastaan, että näinköhän on tarkoitus. Ja nyt on jo -2 sitten, mikä ei välttämättä tuolla pohkeissa tunnu, mutta pääkoppa voi olla vähän, että ne ratkaisut kestää. Kato. Loistava paikka ja Matias Tiira puttaa pallon tyhjään maaliin. Nyt uskalletaan Jani Mekin sanoa, että kyllä Mekin olisi tuosta ehkä tehty. No, 8 × 10. Vähintään. Matias Tiira maalintekijänä 3-0 taululle. Ja se on tosiaan Tiirallekin jo kauden 6. maali, 6+7. Ja Tiirakin on laittamassa liigan omaa henkilökohtaista pisteennätystään uusiksi. Yksi sieltä löytyy, ja oliko Salokangas vaihdossa, mutta kun miettii, että moni valmentaja haluaisi sen 2 raittia joka... Näin tulee, Välitalo pelaa viereen, Hirsi Korpi pääsee kokeilemaan, siitä oli lähellä, että Välitalolle jälleen tulee pinnaa. Nyt sitten 2-1 LASPille, Koljonen loistava, passimaali kulmalle, Vili Näveri tekee LASPin illan ensimmäisen maalin, ja nyt tekee kyllä vierasjoukkueen kakkosketju komean sommitelman jälkeen komean maali. Oli hieno maali, toki taas hieman jättää, siellä voisi olla ihan hyvin 4-0 taululla, mutta nyt oli varmasti sitä, mitä LASP tähän peliin nyt kaipasi. Keskitalo pallossa. Sveitsin B-liigassa palannut, kun tulee loistava pallo takatolpalle ja Juho Sorri, kauden 8. maali, saa putata takatolpalta tyhjästä sisään. Oli tälle kentälle hyvä onnistuminen. Ja Juhohan on yleensä saattaa kihauttaa muutaman enemmänkin, kun saa tuohon alkuun onnistua. Tästä lähdetään tauon viettoon. Katsotaan vielä maalit nopeasti täältä. Siinä se tärkeä. Siitä oikeastaan. Se oli se tirmaali. Siinä se oli se. Lähtee Rakovsin, pääsee kokeilemaan. Loistava on Rantaniemen torjunta. Siinä oli hyvin pelattu LASPilta hyökkäys ja nyt tulee sitten rangaistus LASPille estämisestä. Olin jopa sanomassa, että ottiko Valte niin taktisen mailan noston siinä, että pääsi vedoille, mutta nyt voidaan seurata. Pohjonen yleensä on toi oikea jalka, on enemmän se ponnistava jalka, eli Asla raittina tulee, niin hän pääsee ehkä aika hyvin pystyllä tuonne kämmenelle sitten mukana. Ja se oli Konsta Lehtonen, joka oli siinä rikkova pelaaja, myöskin tuolta Viltin puolelta hypännyt peliin. Katsotaan nyt, mitä tekee Veteläinen. Laittaa pallon varmasti sijoittamalla oikealle. Ei riittävän hyvin. Ei kuulemma riittävän, okei. Mutta maaliin menee. Ei, tarkoitin tätä maalivahtia, kun puhuin, että pääsee tuonne kämmenelle hyvin mukana tuolla ponnistavalla jalalla. Mutta. Kyllä. Perttu Koljonen pallon taakse. 24-vuotias tupla pelaaja LASPista ja jälleen haetaan tuota samaa takatolpalle ja ajaa sentä. Nyt pettää Olsin mies merkkaus tuossa maali edessä ja LASP tulee 3 maalin päähän. Joo, se on tuon miesmerkin, niin siihen pienen screenin saa tuohon Aslalle jää jälkeen. Ja kyllä tuossa myös niin kuin oma vastuu on tuota palloa puolustavalla, että pitää niin hyvin saada toi kenttä tukkoon. Ja sitten Pentikäinen keskustaan. Edelleen siinä hyvin on Ols peitolla. Tuossakin näkyy se raitin puute sitten. Loistava ohjaus. Nyt iskee sitten Surakka, jota tuossa hetki sitten hieman kritisoitiin. Komea ohjaus ja peli on 5-3. Niin, pystyy tekemään kyllä hienojakin maaleja. Tosiaan tuossa ennen hienoa maalia, niin LASP sai tuon Olsin paketin aika pieneen ja vähän sekaisin. Niin... Kyllä tämä ihan täysin LASPille menee tämä erä, vaikka Ols edelleen johtonsa tässä mahdollisesti pitää.
palvailla sitten Ailio painottomalta puolelta ja 5-4. Komea kantti etu yläkulmaan uppoa. Ja nyt rupeaa vähän vaihutkin venymään tuossa, että se sitten aina näkyy vähän tuossa terävyydessä. Ailio eteenpäin ja palvailla on nyt kaista tyhjänä ja sieltä tulee puolustaja eteenpäin. Sitten loistava levitys ja tämä peli on tasan, hyvät naiset ja herrat. Vili Näveri, tämän illan toinen maali ja 5-5. Ei ehkä laadukkain maalipaikka, mitä tähän vikaan erään on nähty, mutta laadukkain viimeistely. Hieman takakenosta joutuu Näveri kiskaisemaan, mutta on kyllä laadukas laukaus. Nivala takaisin Mäkiselle. Tähän pääsee Niemelä välitalo on mukana, Hirsikorpi katsoo. Siinä olisi ehkä ollut jopa syötön paikka, mutta Hirsikorpi päättää itse kokeilla. Näin hän nostaa sitten Mäkinen jalat liikkeelle ja ai sentään. LASP ensi kertaa johtoon. Näin näyttää liigan lokakuun pelaaja, että ei se valinta ihan sattumalta LASPin numerolle 33 tullut. Tuolta asti lähtee Mäkinen ja kyllähän tämä on. Tästä voidaan puhua, että yksilön suoritus. Tiira. Nyt joutuu hieman riskillä, totta kai Olsio pelaamaan ja 3-1 tulee takatolpalle ja pallo maaliin. Jesse Arola 7-5. Joo, ja vielä 2 minuuttia sitten jäi sitä toista jäähyä tuohon, että ei vielä mahdoton, mutta kiire tulee. Pentikäinen. Pelaa Laitiselle ja nyt 2-1 Rantaniemi ehtii maaliin, mutta ei auta yhtään. Vili Näveri ja hattu täyteen 8-5. Sillä taisi olla siirretty rangaistus, oliko jopa parhaimmillaan Veska ja 6 kenttäpelaajaa Olssilla tuossa tilanteessa. Sen verran uskallan jinksata, että tuossa minuutissa ei sitä 3 maalia Olss leivo. Rantaniemi lähtee maalisuuta pois. Ja näin sitten ne. Vai kuuluuko näissä TV-hommissa sanoa, että vielä on mahdollisuus, että jännitys elää, jännitetään loppuun? Mieluummin rehellisyyttä kuin semmoista ympäripyöreää diipadaapaa. Ja sinnehän se pallo menee. Matias Tiira ohjaa maali edestä tämän illan toisen maalista. Ja ei vaikuta. Siinä ensimmäinen. Sitten 15 sekuntiin toinen ja sitten onkin Jani Lipsasella jo aika hakea takki. Karvonen kulmaan joutuu 10 sekuntia, ei enää Olss nouse tässä millään. Sorri, 6 sekuntia, laukaus lähtee maalille, tulee! Matias Tiira laittaa sitten hatullisen, mutta se on lopulta laiha lohtu. Ja siinä kyllä pettyneitä katseita kotijoukkueelta. 3 sekuntia vielä peliaikaa. Olisiko tässä Jani nyt sitten vielä? Siellä on kentällä 1 pelaaja Olssilla, jolla lentää puolesta kentästä pallo tuonne maalille. Ja hän onneksi meni tuohon taakse. Lentääkö ilmassa? Vielä tulee 1 maali. Oho, sentä! Tsemppiä tulosveikkaajille. Joo. Siinä oli talo kiinni tulosvedossa ja surakka tökkää vielä.